aja. Näin päästään matkaan ja tasainen kiihdytys on siitä paalulta. Siinä numero 3 Journal ja numero 4 Exit Eden kamppailevat tiukemmin keulapaikalta ja Exit kärkeen numero 3 Journal, mutta sitä lähtee haastamaan kurviin mentäessä numero 4 Exit Eden ja Exit Eden ja Kimmo Taipale siirtyy kärkipaikalle. Tätä seuraa numero 3 Journal ja siitä muutama hevosen mitta väliä numero 1 Turbinover. Ja sitten kolmatta rataa rymistelee jo kohti keulaa numero 10 Swinging ja Susanna Laulumaa, jolla on nyt kova vauhti päällä ja katsotaan onko kärkipaikka tarjolla vai jatkaako numero 4 Exit Eden kärjessä. Kun mentiin ensimmäinen puolikas 19.5 ensimmäinen puolikas ja tällä hetkellä numero 4 Exit Eden vielä keulapaikallaan. Sitä prässää tällä hetkellä voimakkaasti numero 10 Swinging ja katsotaan siirtyykö Swingin kärkeen, kun tullaan tähän etuseuralle. Kyllä näin käy. Swingin kärkeen Exit Eden jatkaa kakkosena ja kilometri täyttyy ajassa 20.020 mentiin ensimmäinen 1000, mutta huomioikaa, että Swinging lähti 40 pakilta ja nyt jää vähän kaasu päälle sillä Swingingille. Näin Exit Eden pysyy vielä johtavan perässä. Kolmantena sisällä tällä hetkellä numero 8 Casanova Harmi. Casanova Harmin ulkopuolella toisella ilman vetoapua numero 5 Grace Dahlia ja Grace Dahlia seuraa numero 9 Digger Dean ja Vellu Toivanen. Ja sitten muilla alkaa olla vaikeuksia, sillä hänellä numero 11 Kari Dahlia ja värissä numero 1 Durminover. Mutta kärkipaikalla reipastellaan edelleen. Siinä numero 10 Swinging jätkää keulassa. 15.5 mennään kolmas puolikas reipassa tahtia. Nyt tekee ratkaisun Veli-Pekka Toivanen numerolla 9 Digger Dean ja lähtee kolmannelle. Siinä välissä vielä sinnistelee numero 4 Exit Eden. Mutta kärkipaikalla reipasta tempoa pitänyt numero 10 Swinging ja Susanna Laulumaa Digger Dean. Ja Exit Eden ovat hajuraon päässä ja siellä ulkoratoja koittaa kirja vielä numero 9 Digger Dean voimakkaasti, mutta 10 Swinging johtaa kun tullaan maalisuoralle, mutta se on pitkä täällä vieremällä ja näin numero 9 Digger Dean saa vielä mahdollisuuden, mutta Swinging vastaa sinnikkäästi sisäpuolella. Ulkopuolelle tulee numero 9 Digger Dean ja Vellu Toivonen lipu keulaan. Toiseksi pitää numero 10 Swinging ja kolmas numero 4 Exit Eden.